mun viila, niin tähän pystyy tähän aineeseen. Kyllä tää aika kova on tälle ainakin. Tolle se ei ollut kovaa lainkaan, tolle porkkana terälle. Mitäs tää timanttiviila nyt? Niin kauhean timantti sieltä tunne. Joko se siihen meni? Noniin. Semmonen mutteri, että täytyy käyttää näitä pieniä Jeesuksen leukoja siinä. Vaikka esimerkiksi, kun jos on tuolla tommonen... Kun on tämmönen muoviosa vielä, niin on oltava niin vietävän varovainen, ettei sitä särje tällaisilla vihdeillä ja ettei rumenna tota mutteriakaan myös sitten tekemällä siihen jälkiä. Voi voi, kun tää on vaikeeta, että laittaako siihen nyt tämän vai laittaako siihen ton toisen. Ehkä tää nyt on liian moderni tämmönen, jos on ihan häiriö suorinkin, mutta että mitähän jos laittais vaan tämmösen ja taas vähän lyhyemmät nuo johdotuksetkin. No, se menee nyt sinne. Tässä nyt joudutaan tekemään vähän näitä kardinaalimunauksia eli tyylirikkoja tämän ruuvien kanssa, mutta ei tää nyt kyllä paljon näy. Tää pikkuhiljaa kytkeytyy tämä värkki. Tuohon minä ajattelin laittaa, vaikka minä tänne muualle niinkään olen laittanut, niin laitan suojasukan, kun toi törröttää tuossa niin hyvin näköisellä, niin minä laitan tuohon noin, niin se on vähän paremmin suojassa. Ja tämä on nyt oikein päin vielä, että tämä tulee sulakkeen pohjaan, kun tämä tulee tuolta verkosta. Merkitystä. En sitä tiedä, onko siellä nolla vai vaihekaan koskaan, mutta ollaan nyt näin säännönmukaisia. On nyt sitten tekstiilipäällistä johtoon, niin ei tämä kauhean huomiota herättävän näköinen minusta ainakaan ole tällainen modis, kun tässä on tosiaan käytetään tämmöisiä tummasävyisiä, ei kovin räikeästi erottuvia johtoja. Keltavihreän johdon tilalla on tuossa keltainen ja niin poispäin. Ja nyt miestä ajattelin vielä laittaa tuohon sinistä johtoa tuosta tuohon niin kuin ikään kuin nollan tuohon. Kummikaapelin pää pitäisi saada irti. Toivottavasti se sieltä saadaan jollain tavalla, vai pitääkö se katkaista sun. Niin. Kyllä siinä kummi on hapertumaan ruvennut. Kavalan näköinen tämmönen sininen 250 ohmin potikka, mikä tää on. Mini Bob C501. Ihmeellinen. Potikan vaihdon hirvittään, että mitähän tänne on räpelletty, että täytyy varmaan katsoa tääkin tästä vielä, että muttereita puuttuu ainakin aivan runsaasti tästä, että täytyy tähän tuumaisia muttereitakin sitä etsiä jostain taas. Onneksi niitä on tuolla. Tää tinaroiskeita on joka pelti täynnä. Tää on kyllä niinku... En tiedä mitä siihen sanoisi. Aina pelkään pahaa, että joku on, varsinkin joku amatööri on lähtenyt räpläämään sieltä noin taajuudet poskelleen. Onko tää nyt ihan säilynyt alunperäisenä? Voi hyvänen aika, onko näin hyvä tuuri käynyt, että tää ei näyttäisi kauheasti kajotulta. Tämähän on positiivista, jos tää näin on. Kumminkin aukastettu ja muttereita hukattu. On kato muuten RCA:n itsensä tekemiä siellä lukee niissä.
Otetaan nyt tääkin purkki. Voisikohan ton symbolin tuossa piirtää, että tuossa on joku virityspiiri piirretty ja tonne on nuo, niin lyijykynällä tuohon, niin voisikohan senkin nyt pyyhkiä sitä pois sitten. Se on kyllä niin hauskoja nää välillä, että muistiinpanoja ei voi laittaa paperille, kun ne pitää kirjoittaa siihen laitteeseen. Se on jotenkin outoa tämä maailma joskus. No niin. Eihän tää sen kummallisemman näköinen ole tämäkään puoli. Sinänsä. Sielläkin on joku käyrä piirretty tonne, vaan mikä ihme toi jotain merkki. Siinä se on kytkentäkaavio siihen piirretty. Hyvin monimutkainen piiri. On tainnut säilyä onneksi ihan kunnollisena. Täällä on oikein keräämiskakkuja ja muita, eikä näytä hapettumakaan olevan mitenkään hirvittävä täällä. Että tää on ihan kohtuullisen mukavasti säilynyt paikka tämä. Se nyt on trimmeri konkka, josta on tehty ihan selkeästi. Tuohon on porattu jälkeenpäin säätöreikä tästä tänne ja etulevyyn, koska on jäysteetkin jäänyt vielä tuonne. Kaikki niin. Taas on semmoista jälkeen. Talun jäljet tosta nyt melkein kaikki pois. Se oli lyijykynällä painettu lujaa, kun ei meinannut millään lähtenä. Aika monta on kadonnutta mutteria, ja käytetään nyt näitä tällaisia, jos on prikkata samassa mutterissa kiinni. Sattui löytymään, harmi vaan, kun nämä on eri kokoisia kuin nuo alkuperäiset ulkomitaltaan, niin se on samalla avaimella kiristetty. Säätöalue tällä potikalla tuntui olevan niin olematon, että se on yhtä tuskaa ton mittarin säätö, niin panipa sinne nyt kokeeksi tuollaisen monikierrospotikan. Tää on tuolla mulla paljon enemmän kuin näitä tavallisia potikoita, kun on romusta tullut aina otettua talteen noita monikierrospotikoita, kun niitä kuvittelee, että ne on vähän niinku kalliimpia, ne kannattaa ottaa, että tavalliset potikat tuppaa jäämään. Ei sekään nyt mikään niin kauhea ole tuolla joukossa erotu tollanen musta metallipotikka, että ainoa, että se täytyy, sen säätö on niin herkkä, että sitten jos se jää tuohon ja se tuntuu hyvältä, niin se täytyy se lukitus suunnitella jollain tavalla.